Niin mennään. No Tampere sekasi. Tää pitäis olla maailman kova äänisin kannettava kaiutin. Tää akku. Oh yeah. Keskimäärin rock-konsertista tai rock-keikasta lähtee 110 desibeliä ääntä. Tästä koneesta lähtee 126 desibeliä. Tää on tämän kanava uusin bildi. Eli tässä tulee rullaava kannettava kulkuväline. Tuleeko noin Bauhausin logot tähän näkyville? Joo. Tää video on tehty kaupallisesti. Mä vaan kokeilen. No joo. Avi next. No jaa. Nyt on hyvä. Se vessa siihen vielä. Ai niin. Vessa ja sauna. Olisiko moottori, ratti, 4 pyörää. Printeri. Joo, printeri. Paksi. Skannaava printeri. Onko ensimmäinen koeajo? Tää on vähän vaikea, kun me ei oikeastaan voida minne vaan mennä kokeilemaan kaijari. Päästiin puoleen volyymiin about tossa meidän hallin pihassa ja sit naapuri tuli tuijottaa meitä, niin me ollaan nyt täällä tän tien päädyssä ja nyt kokeillaan. Katsotaan, jos me herätetään koko kirkkonummi. Nyt on puoli volyymiä. Tuntuu siis maanjäristykseltä. Uncopyrighted music. Ja ollaan den första här. Kommenteissa oli kysytty, että mä voisin esitellä mun kellokokoelman yhdessä videossa, joten tänään mä aion esitellä mun tämänhetkisen kellokokoelman. Eli tää on mun kellokokoelma just nyt. Näitä kelloja tulee ja menee varmaan ehkä sen 10 tai 20 vuodessa, joten tää ei tuu näyttää tältä pari viikon kuluttua. Mä ajattelin esitellä nyt teille, mitä multa just tällä hetkellä löytyy. Kuten varmaan jotkut teistä tietää, niin mä oon aika kellofriikki. Mä oon harrastanut rannekelloja tai mekaanisia rannekelloja nyt ehkä sen 7 vuotta. Ja mulla on muun muassa myös oma yritys koskien rannekelloja. Eli jos te katsojat haluatte ostaa tai myydä rannekelloja, niin käykää ihmeessä tsekkaa flippaaja.fi. Eli se on periaatteessa kelloharrastajan markkinapaikka, eli siellä voi ostaa, myydä kelloja, tarvikkeita ja kaikkea muuta sälää koskien kelloja. Myös muutama oikeastaan näistäkin kelloista on siellä myynnissä nyt tällä hetkellä, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa, jos teitä kiinnostaa. No me voitais oikeastaan aloittaa ihan tästä boksista. Tää on tämmönen puinen, pianolakattu kelloboksi, missä on 2 tämmöistä winderia, eli automaattikellot pysyy liikkeessä, kun tää pyörittää niitä tossa päivän aikana. Mä sain tän mun tyttöystävältä joskus lahjaksi ja on ollut pirun hyvä ja hieno. Mutta tossa saattaa olla yksi ongelma, että tohon mahtuu vaan 10 kelloa. Mutta me voitais oikeastaan nyt aloittaa ihan näistä kelloista. Ja kuten aina internetissä, niin kaikki kiinnostaa ihan sikana, että paljon kaikki maksaa, niin mä ajattelen nyt käydä läpi, että suurin piirtein mitä nämä kellot tässä mun kokoelmassa maksaa. Kuten mä näytin jo pari videoa sitten, niin mä hankin tommosen Tissot C-Star 80 Powermatic 1000 automaattikellon, mut se ei ole nyt tässä mukana, koska se on jo myyty. Eli se lähti aika nopea kipittää sittenkin. Mut jos mä aloittaa ihan tästä, tää nyt on niinku rannekello, mutta merkiltään leijona taskukello. Aika tyylikäs tämmönen, tossa on mun omat nimikirjaimetkin kaiverrettuna tohon kanteen. Ja tätä kelloa mä oikeastaan käytän ainoastaan
jos on frakkijuhlat, eli joka viikonloppu. Eli siis tätä ei tule käytettyä niin hirmu paljon, mut ja tän hinta taisi olla sen 200 €, jos mä muistan oikein. Sit jos me jatketaan, niin tässä ensimmäisenä on yksi vähän erikoinen kello. Tää on siis vuodelta 2006 yksi Swatchin patterikello. Tää on omasta mielestä aika kämänen tää kello, mut ihan makee silleen. Mä säästin tän siksi, koska tää oli mun ensimmäinen rannekello ikinä, joka me ostettiin laskettelureissus Chamonix Ranskassa vuonna 2006. Ja mä veikkaan, että tän hinta on ollut joskus sen 100 €, kun tää on ostettu. Ja seuraavaksi meillä on taas yksi ei-mekaaninen kello, eli patterikello. Tää on siis Suunto Spartan Pro Wrist HR-mallinen älykello. Mä käytän tätä niinku lähinnä, kun mä urheilen, käyn lenkillä, pelaan tennistä, golfia tai jotain muuta. Ja tän kellon mä ostin joskus vuonna 2018 ja oisko maksanut sen 500 €. No niin, nyt päästään mekaanisiin kelloihin. Eli tässä on nyt mun toinen itse rakennettu kello, eli Auranen numero 2. Mä kutsun sitä kasinoksi tai ruletiksi, koska tällä kellolla pystyy oikeastaan pelaamaan rulettiin. Tässä on semmonen hauska detaili, että tossa on taulus, semmonen pikkutaulu, joka aina näyttää kellon ajan Monakossa. Tätä kelloa mä käytän ehkä noin kerran viikossa, ja tän kellon osien hinnat olisi ollut noin 350 €, kun mä rakensin tän. Ja sit seuraavaksi meillä on toinen mekaaninen kronograafi. Ja tää on siis Seagull 1963, joka on uusi versio Kiinan vanhojen ilmavoimien mekaanisesta kronograafista. Näitä on tehty monta eri mallia, eri kokoisia ja eri laseilla. Tää on 38 millinen, samankokoinen kuin toi mun oma kronograafi, safiirilasilla ja sit myös läpinäkyvällä takakuoralla. Ja tän mä ostin tossa muutama kuukausi sitten ja maksoi 240 €. Ai niin, mulla oli vielä täällä yksi patterikello oikeastaan. Tää on siis Kornisen Heritage 40 rannekello. Tää on kvartsikoneistolla eli patterikello. Mä ostin tän muutama vuosi sitten semmosessa lahjapaketissa, missä tuli kaksi tämmöstä. Tämä ja sit samanlainen vaan, että 36 millinen, eli pienempi. Mulle ja mun tyttöystävälle niin meillä olisi ollut matching kellot. Mä käytän melkein tätä kelloa ainoastaan beachikellona, vaikka tää ei nyt ole vedenkestävä ja tässä on nahkaranneke, mut mun mielestä jotenkin sopii hyvin toi ruusukulta väri ja ruskee nahkaranneke sit, kun on saanut vähän ite väriikin niskaa. Jos tän kellon ostaa niinku yksittäisenä, niin tän hinta on 325 €. Ja oikeastaan tämä seuraava kello on ihan samalla väriteemalla, ja tämä on mun itse rakennettu ensimmäinen kello. Tämä kello ei varmaan tarvitse sen enempää esittelyä, mä oon tehnyt tästä erillisen oman videon joskus, niin te voitte käydä katsoa sen tuolta, jos kiinnostaa. Mutta tämän kellon rakentamiseen meni noin 370 €. No niin, nyt me päästään tänne kelloboksin yläkertaan, eli näihin windereihin, jotka pyörii, niin nämä kaikki neljä viimeistä kelloa on sit automaattikelloja. Jos me nyt aloitetaan tästä Seikosta, niin tää on Seiko SKX 009 J1, eli Japanin koneistolla oleva SKX. Tämä ostin vuonna 2018 Dubaista, ja vaikka tää onkin niinku sukelluskello, niin mä oon laittanut itse tuohon tommosen rallityylisen nahkarannekkeen, koska omasta mielestä sopii erittäin hyvin tähän kelloon. Sit mut löytyy vielä kolme tommoista NATO-ranneketta, jotka voi myös iskeä tähän kelloon. Niin ja tän hinta oli silloin Dubais 175 €, mut sen arvo on tänään, jos mä haluan tän myydä, niin noin 400 €. Sit seuraavaksi meillä on toinen Seiko, eli Seikon SNKL 45J1. Ja tän kello mä siis ostin oikeastaan tallikelloksi, mitä mä olisin käyttänyt tuolla tallilla aina, kun mä duunaan noita autoja sun muuta. Mut mä en oikein tiedä, jos mä haluan tätä ihan pilata siellä tallilla. Omasta mielestä on varmaan yksi parhaimpia kelloja, mitä rahalla voi ostaa. Että tää maksaa sen 150 €, ja sä saat automaattikoneiston, japanilaisen automaattikoneiston, smoothin tämmösen mustan taulun, missä on punaiset detailit ja teräsranneke. Ja tän hinta on siis 150 €, ja tää löytyy myös flippaajasta nyt tällä hetkellä myynnistä, jos joku haluaa käydä chiigaa. No niin, ja nyt päästään jännän äärelle. Eli tässä on varmaan syy, miksi moni teistä tuli tänään katsoa tätä videoa. Eli tässä on mun lempikello. Rolex Submariner Date 16613. Siis mä diggaan ihan sikana tästä kellosta muun muassa ton teräksen, kultaisen ja sinisen värin takia. Kun sä isket tän ranteeseen, niin sillä ei ole mitään väliä periaatteessa minkä väristä
vaatetta sulla on päällä. Sopii ihan kaiken kanssa. Ja mä tykkään oikeastaan eniten tästä 90-luvun subimallista, koska tää koppa on kooltaan ja muodoltaan vähän muuttunut tossa vuosien aikana. Ja mun mielestä tää 90-luvun malli on niinku se täydellinen mun ranteeseen. Okei, ja tän kellon hinta. No ne, jotka tuntee kelloskenen, niin tietää, mikä markkinatilanne just tällä hetkellä on näillä sporttirolekseilla. Elikkä niinku kysyntä vastaa tarjonta. Mä ostin tän kellon itse joulukuussa 2019. Ja silloin tää kello maksoi 7200 euroa. Mut tän kellon arvo tänään on 12700 euroa. No Eemi Laurinen tässä, moikka. Olisiko teillä mitään noit pankkilokeroit vapaana? No ei vaan, tän arvo on nyt noussut aika paljon tässä parin vuoden aikana, mutta tää on kuitenkin mun lempikello ja mä oon ostanut tän käyttöön, niin mä käytän tätä kelloa. Näin se vaan on. No niin, ja sit viimeisen kellon pariin, eli Korumin Memotime Save the Sea Limited Edition. Tämä näytin myös pari videoa sitten päivän kellocheckissä, eli tämmönen 37mm automaatti pukukellotyylinen kello, missä on sininen alligaattorin nahkaranneke. Tää oli siis limited edition tää kello numero 502/6627. Okei, omasta mielestä yksi kellomalli ei oo kyllä niin limited, jos niitä tehdään yli 6500 kappaletta, mut näköjään tää on limited. Mut tääkin on nyt myynnissä flippaajassa, voitte käydä tsekkaa jos haluatte. Todella kiva kello näin, mut mulla on nyt toi boksi tossa täynnä ja on pari muut kelloa mielessä, niin jostain on pakko luopua. Siinä oli siis nyt mun tämänhetkinen kellokokoelma. Mä haluun tietää teiltä kommenteissa, että mitä mieltä te ootte rannekelloista. Koska aika moni sanoo, että ei rannekelloissa ole mitään järkeä, kun näkyy puhelimen ruudusta paljon kello on. Mut mun mielestä kelloissa on niin paljon enemmän kuin vaan se ajannäyte. Mut kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä mieltä te ootte rannekelloista. Omasta mielestä ainakin mekaaniset rannekellot ja muun muassa autot, ne kaksi harrastusta menee aika käsi kädessä, kun mun mielestä ne molemmat on niin kuin mekaanista taidetta. Mut kertokaa teidän mielipide. Mä menen nyt tästä nappaa jotain pientä syötävää ja sen jälkeen jatketaan golfin parissa. Kotikenttä. Hei, miksi me ollaan tänään pelaa simulaattoria? No ei siksi, että tuolla ulkona olisi lunta tai mitään, kun ihan vaan siksi, että kun mä ammun tuonne 600 metriä fairwayn ulkopuolelle, niin ei tarvi lähteä 2 tuntia marjametsää sitten. Kun se pallo on tossa. Jeesus! Hei Juunia, jos sä katsot tätä videoa, niin mä urheilen kovasti. Meillä on meikä slice upon tyystä. Hullu beijänen tuolta oksien oikealta puolelta, vasemmalta puolelta. Sit kato kun mä oon greenillä. Kato. Himo beijäri. No, melkein. Mut ei ollut kaukana.